Käyn tässä videolla lyhyesti läpi kokeen ratkaisut ja aloitetaan molivalinnasta. Eli ensimmäisessä tehtävässä lapset ovat karusellissa ja siirtyvät keskemmälle pyörimään. Ja tässä oikea vastaus ja kulmanopeus kasvaa. Koska hitausmomentti pienenee, niin pyörimismäärän säilymislain vuoksi kulmanopeus kasvaa. Tässä kaikissa kuvaissa on kulmanopeus ajan funktiona ja silloin graafisen integroinnin avulla saadaan kiertokulma. Ja silmämääräisesti arvioituna E-kohdassa on suurin pintala, mikä jää ton käyrän ja aika-akselin alapuolelle. Tässä kolmosessa niin näistä vaihtoehdoista paras on kuulan kiihtyessä liikkeessä alaspäin, eli ilmanvastusta ei tarvitse ottaa huomioon. Eli kuulaan kohdistuu vain painovoima ja sen vuoksi kiihtyvyys on painovoiman suuntaan. Neljännessä satelliitin vaikuttava kokonaisvoima, niin satelliitti on vuorovaikutuksessa maapallon kanssa, jolloin maa kohdistaa gravitaatiovoiman, joka on kohti maapallon keskipistettä. Eli A on oikea vastaus. Viitosessa, minkä akselin suhteen kaulimen hitausmomentti on suurin, niin tässä B-akseli on oikea vastaus. Eli B-akselin suhteen kaulinta pyöritettäessä kaulimen painopiste on kauimpana pyörimisakselista, jolloin B on oikea vastaus. Kuutosta mietittäessä kannattaa miettiä, että mikä on normaali kiihtyvyyden määritelmä. Ja kaikissa näissä pisteissä R on sama, eli kaikilla on sama kiertorata, joten kiertoradan säde R on kaikilla sama. Joten täytyy miettiä, että miten ratanopeus vaihtelee. Ja ratanopeus on suurimmillaan tuolla alhaalla, eli pisteessä A, jolloin siellä normaali kiihtyvyys on kaikista suurin. Tehtävässä 7. Paras vaihtoehto on B, eli ilmanvastus hidastaa kiveä, jolloin se menee lyhyemmälle ja pidemmälle. Lyhyemmälle ja matalammalle. 8. tehtävässä niin kannattaa miettiä, että mitä vuorovaikutuksia, minkä asioiden kanssa lentokone on vuorovaikutuksessa. Ja lentokone, se vaikuttaa tietenkin maapallon ja sitten myöskin ilma, ja ilma aiheuttaa lentokoneeseen nosteen, ja tuossa näkyy voimakuvia, eli painovoima alaspäin ja noste yläviston vasemmalle, jolloin kuva A on paras näistä. 9. on tasainen ympyräliike, jolloin kiihtyvyys on kohti ympyrän keskipistettä ja nopeus on tangentin suuntainen, jolloin E on oikea vastaus 9. Tehtävä 10. Tutkitaan normaalikiihtyvyyksien suhdetta ja silloinkin kannattaa miettiä, että mikä on normaalikiihtyvyyden määritelmä. Ja ensimmäiselle kappaleelle normaalikiihtyvyys näyttää tältä. Toiselle kappaleelle normaalikiihtyvyys on, kun B:n paikalle sijoitetaan B jaettuna 4/2 ja R:n paikalle 2R, niin normaalikiihtyvyyden yhtälö yksinkertaistuu V toiseen jaettuna 4R. Ja sitten kun lasketaan normaalikiihtyvyyksien suhde, murtolukujen jakolasku, ja huomataan, että se supistuu nelinkertaiseksi, eli ensimmäisen satelliitin normaalikiihtyvyys on nelinkertainen verrattuna toisen satelliitin normaalikiihtyvyyteen. Sitten varsinaisiin 6 pisteen tehtäviin, joista piti 6 valita 9 tehtävän joukosta. Tässä ensimmäinen oli väittämä ja piti lyhyesti perustella. Ja väittämää tehtävissä on tärkeää vastata aluksi tehtävän alkuun, että onko se väittämä totta vai onko se väärin. Ja se on tärkeää, että sen muistaa vastata ensin. Ja ensimmäinen väittämä on, että maa vetää kuuta puolensa yhtä suurella voimalla kuin kuu maata. Ja tämä on Newtonin 3. lain mukaan totta.
Sitten B, geostationäärisellä radalla olevalla satelliitilla ei ole kiihtyvyyttä. Ja tämä väittämä on tietenkin väärin, koska satelliitti on kiihtyvässä ympyräradalla ja silloin on aina kiihtyvyyttä, normaali kiihtyvyyttä kohti ympyräradan keskipistettä. Jos massat yhtä suuret, hitausmomentit ovat samat ja tämä on myöskin väärin, eli hitausmomenttiin vaikuttaa massan lisäksi myöskin se, että kuinka kaukana massa on pyörimisakselista. Ja D-kohdassa kappaletta heitetään, niin lakipisteessä nopeus on aina 0. Tämä on väärin, eli on mahdollista, tai vinossa heittoliikkeessä lakipisteessä nopeus ei ole 0, vaan on aina vaakasuuntaista nopeutta. Kakkostehtävässä piti graafista esitystä käyttäen määrittää rummun kulmakiihtyvyys. Ja tässä on tärkeää aina muistaa se, että kun on annettu taulukko tällä tavalla, niin siitä pitää piirtää kuvaaja, ja nyt kun on aika ja kulmanopeus, niin aika tulee vaaka-akselille ja kulmanopeus pystyakselille, ja piirretään kuvaaja, nimetään akselit ja laitetaan yksiköt myöskin noille akseleille. Ja nyt pisteiden joukkoon voidaan piirtää suora viiva. Eli yksi suora viiva mahdollisimman hyvin pisteiden keskelle, ja sen jälkeen kulmakiihtyvyys saadaan suoran fysikaalisena kulmakertoimena. Eli lasketaan suoralle kulmakerroin, ja tässä ei käytetä taulukon lukuarvoja, vaan otetaan kulmakertoimen laskemista varten kuvaajasta piste. Ja koska suora kulkee orikon kautta, niin orikko kannattaa olla toinen piste, ja toinen piste sitten valitaan suoralta mahdollisimman kaukaa orikosta. Ja saadaan noin 24 radiaania per sekunnin 4. Tässä oli vinon heittoliikkeen tehtävä. Tykillä ammutaan ja pitää määrittää lentoaika, kantomatka ja nousukorkeus. Ja lähdetään siitä, että piirretään kuva, eli orikossa on tykin lähtöpiste ja sitten tykin kuula tekee parabelin muotoisen lentoradan. Ja kuulan alkunopeuden x- ja y-suuntaiset komponentit saadaan suorakulmaisen kolmion avulla. Ja tässä on tärkeää, heittoliiketehtävissä on tärkeää mainita, että oletamme, että ilmanvastus on merkityksetön, jolloin liike on tasaista vaakasuunnassa ja pystysuunnassa tasaisesti kiihtyvää. Ja nyt kiihtyvyys on miinus putoamiskiihtyvyys. Ja sitten lasketaan nousuaika siitä tiedosta, että lakipisteessä y-suuntainen nopeus on 0. Ja sieltä ratkaistaan, että kuinka kauan kuulalla kestää nousta. Ja saadaan, että 70,6 sekuntia. Eli ratkaistaan tasaisesti kiihtyvän liikkeen nopeuden laskukaavasta. Ja siitä saadaan lentoaika, kun tiedetään, että meillä on symmetrinen tilanne, kun kuulan lähtöpiste ja loppupiste on samalla korkeudella, niin lentoaika on silloin 2 kertaa nousuaika, eli 140 sekuntia. P-kohdassa piti laskea tykin kantama, ja se lasketaan siitä tiedosta vaakasuuntainen nopeus, eli x-suuntainen nopeus pysyy vakiona, ja saadaan 56 kilometriä, ja nousukorkeudeksi sitten tasaisesti kiihtyvän liikkeen kuljetun matkan laskukaavan avulla saadaan 24 kilometriä. Eli luvuthan vaikuttavat isoilta ja ehkä hämäävänkin isoilta, eli todellisuudessa ilmanvastus vaikuttaa, jolloin tykki ei lennä ihan näin korkealle eikä näin pitkälle, mutta tietenkin tykillä, kun ammutaan pitkälle, niin tykin kuula lentää korkealle ja pitkälle. Lentää muutaman minuutin, usean minuutin ajan, eli silloin luvut ovat myöskin suuria. No sitten 4 oli tasainen ympyräliike tehtävä, ja tehtävä lähtee liikkeelle, mitä tahansa kysyttäisikään, niin lähtee liikkeelle voimakuvion piirtämisessä. Eli normaali kiihtyvyys on
kitkavoiman suuntaan. Eli täällä pitäisi olla lepokitka F-myy 0. Ja sitten siellä on painovoima ja tukivoima. Ja sitten Newtonin toisen lain avulla saadaan x-suuntaan liikeyhtälö, eli kitkavoima on massa kertaa normaali kiihtyvyys. Ja sitten pystysuunnassa on tukivoima ja painovoiman summa on 0, eli sieltä saadaan tukivoiman sama kuin massa kertaa putoamiskiihtyvyys. Sen jälkeen lasketaan auton ratanopeus olettaen, että se pysyy vakiona. Ja saadaan auton nopeudeksi 5,626 metriä sekunnissa. Eli nopeus on kuljettu matka jaettuna ajalla. Ja sitten näillä tiedoilla lähdetään tuosta x-suuntaisesta liikeyhtälöstä. Sijoitetaan lepokitkavoiman tilalle, että se on lepokitkakerroin kertaa tukivoima. Ja sieltä saadaan sitten ratkaistua lepokitkakerroin, eli massat supistuu pois ja saadaan lepokitkakertoimeksi 0,11 ja suuruusarvoltaan lepokitkakerroin vaikuttaa oikealta, koska kyseessä on renkaan ja jään välinen lepokitkakerroin, eli sen takia lepokitkakerroin on noinkin pieni.